Moikka moi! Tässä olisi nyt sitten kirjamessuissa tämmönen koontivideo. Mulla on ihania haastateltavia ja ne suoriutuu tästä niin hyvin, että vaikka mä mokailen joka ikisellä klipillä ja aika rajustikin, niin mä halusin silti julkaista tämän, koska mä open tästä ihan hirveesti. Ja sit mä halusin kertoa teille, että mä en todellakaan pidä itteeni jotenkin niinku älyttömän hyvänä niinku videoiden tekijänä, vaan ihan mä teen videon, mä opin siitä ihan hirveästi sen jälkikäteen, että jaha, mun olisi pitänyt pitää pääni kiinni, tai mun olisi pitänyt pitää kameraa tossa tai tässä kulmassa, tai monia tämmöisiä juttuja. Kattokaa loppuun asti, pitäkää mielessä, mikä oli multa ehkä semmonen kaikista ärsyttävin juttu, mitä mä sanoin tällä videolla. Sit osallistuu arvontaan. Toivottavasti tykkäät mun haastateltavista. Moikka, kattokaa, että mä tapasin tänään Katja. Moi. Minkälainen fiilis sulla on tästä päivästä ollut? No, tänään on aika tosi hyvä päivä. Me ollaan oltu Fintiani työryhmällä. Täällä oikeastaan jo keskipäivästä asti. Me ollaan oltu kanavapalkinnon ehdokas julkistustilaisuudessa. Joo. Me ollaan sellaisessa kilpailussa nyt mukana. Sitten me ollaan esiinnytty eri GK-poissa. Ja joo. Sitten me ollaan vähän tavannut kaikkea paneja. Ja joo. Nyt on vielä yksi palkinnonjakotilaisuus tuossa. Joo. Nyt tunnin päästä. Okei. Okay. Mikä sulla on jäänyt eniten tänä päivältä niin kuin silleen, yes? No totta kai on tosi mahtavaa, kun on siis kaksi palkintoa, joo, jotka on samana päivänä tulleet. Ja sitten joo, mun kääntäjä on vielä Tuurit Palpeen, on saanut valtion käännöspalkinnon, niin tää on silleen taas palkintojuhlaa tänään. Onneksi olkaa tosi paljon, mä oon niin iloinen sun puolesta ja niin kuin koko sun tiimin puolesta. Niin. Yes. Mä kiitän sua tästä näin ja tosi paljon hyviä messuja sulle. Moi moi! Moi vaan! Nyt on ensimmäinen päivä kirjamessuja tällä hetkellä melkein finaalissa. Vielä on itse asiassa useampi tunti aikaa, mutta mulla on vielä yksi virallinen juttu, mihin mä aion osallistua. Tänään on ollut ihan törkeä hyvä päivä. Tosi mielenkiintoisia juttuja on saanut kuulla. Tälläkin hetkellä mun selän takana itse asiassa puhutaan matriarkasta. Mä kuulen myöskin tuolta vähän kauempaa Enni Mustosen äänen. Täällä on tosi hyvä tunnelma. Toivottavasti sä tuut myös mukaan. Nähdään! Moi! Moi! Mulla on Pauline von Dahl nyt tässä vieressäni, kirjablokkaaja. Minkälainen päivä sulla on tänään ollut? Ihan huippu. Parempi, mitä ajattelin. Okei, no se kuulostaa hyvältä. Hei, mitä sulla on tälle päivälle jäänyt oikein silleen, yes? No siis, ton tieteellisen tiedon niin kuin esille nostaminen. Joo. Se on ihan huippu, että siitä puhutaan noin paljon. Joo. Koska mä oon ihan niin kuin faktojen puolesta puhuja itse. No niin, hieno. Mitä sä odotat huomiselta? No eniten ehkä sitten iltapäivällä Error-kirjasta puhumista, että nostetaan enemmän tätä mielen hyvinvointia. Toivottavasti mä kerkeen itse muutenkin vähän panostaa tuohon hyvinvointiin, koska sitä mä oon nostanut mun blogissa. Aivan, aivan. Jees, mut hei, me sanotaan teille taas moikka. Moi! Moikka! Moikka moi, nyt ollaan täällä basaarilla ja mun vieressä on Kristiina. Mitäs teillä menee täällä kirjamessuilla eka päivä? Kiitos, oikein hyvin. Aamusta lähtien on ollut ihmisiä, oli tosi joo, paljon noita koululaisia. Joo. Pörräs meidän osastollakin kysymässä, missä niin, teidän runokirjat on? Niin. Mä sanoin, että ei meillä oo, mutta on täällä muilla. Niin. Mutta siis ihan siis ostavia asiakkaita on ollut tosi paljon joo, täällä tänään. Joo, hyvät, menee. Hyvät fiilikset. No niin, hyvä juttu. Tulkaa basaarille. Nähdään. Moi moi. Moi. Täällä sitä ollaan pressitiloissa. Mun pitäisi kirjoittaa tässä blogipostausta, mutta mulla on ajatukset ihan niin kuin täynnä. Hirveen hankala niin kuin tiivistää tätä päivää. Musta tuntuu niin kuin mä olisin ollut täällä niin pitkään. Yksi päivä tuntuu jotenkin ihan mahdottoman lyhyeltä, että onko tää kaikki voinut mahtua yhteen päivään. Mutta tässä sitä yritetään. Tossa on se, mitä mä oon tähän mennessä saanut aikaan. Ei paljon mitään. No niin, mulla on tässä näin Siri Kolmu vieressä. Ja mä ajattelin kysyä, että ootko ollut täällä jo eilen? Mä oon ollut täällä jo eilen hirveissä messufiiliksissä. No. On tosi tärkeää, että tietää missä nämä lavat on, koska täällä on tänään tosi paljon enemmän täyttä. Kyllä. Niin ehtii juosta paikasta toiseen joo, niitä oikeita reittejä. Joo, joo, mulla on aina sama, että pitää tietää, että mistä pitää pääsee. Kun sä kirjoitat lapsille, niin mikä on siinä kaikista parasta?
No ehkä just se, että saa kirjoittaa lapsille. Mä oon todennut monelle, että mä oon varmaan ylipitkä aikuinen, mutta mä oon oikeesti lapsi. Okay. Et on siis aivan ihanaa kirjoittaa maailmasta, jossa ei ole aikuisten puolta, jossa saa kirjoittaa niitä seikkailuita, josta siis jokainen meistä unelmoi. Ihan ylästä riippumatta saa kirjoittaa mahtavia seikkailuita ja sitten saa kirjoittaa ystävyydestä. Se on siis ihana. On lastenkirjoissa tosi tärkeä aihe. Joo. Ja huomaan, että sen syvimpien tuntojen kirjoittaminen kirjalle ja kirjaksi on ihanaa. Oi että, ihanaa. Mä toivotan sulle niin paljon kaikkea hyvää ja menestystä sun kirjoissa. Kiitos. Doni, nyt on kirjablokkareita Linnea ja Kirsi täällä näin. Moikka! Moi! Hei Kirsi, sä pärjäsit aika hyvin nyt tällaisessa kiskon kirjablokkareiden listassa. Onneksi olkoon, mitä tää sussa niinku herätti? Kiitos. Lähinnä hämmennystä ja iloa. Hämmennystä ja iloa, joo. Kiva sijoittua listalle ylipäältään ja sitten olin heti kakkosena siinä. Mutta toisaalta sitten se, että miten kirjablogeja nyt sitten niinku pistetään järjestelyyn, niin se on kyseenalainen juttu. No se on, mutta sitten toisaalta sä oot ollut aika pitkään, että niinku se tunnustus siitä on myös aika hieno. Kyllä, joo. Blogi täyttää 6 vuotta. Saatiin olkapäätä tähän. Onneksi olkoon 6 vuodesta. Ollaan siirrytty jo taaperosta ja melkein esikouluun. Kyllä. Sitten Linnea, mikä sulla on ollut täällä näin niinku ehkä semmonen niinku kaikkein niinku... Jei! Mä oon silittelemässä kaikkia kirjoja, mitkä mä oon itse lukenut ja toivonut, että ne löytää hyvän kodin jostain. Okei. Okay. Tästä olikin Twitterissä itse asiassa vähän sen näin. Ja sitten Outihan sitten laittokin, että niinku, parasta on kuitenkin ostaa ne ja niinku, toivoa. Kyllä mä oon ostanut myös 4 kirjaa. On sekin ollut ihan kivaa. Hei, meillä on ollut tosi kiva täällä messuilla. Toivottavasti sullakin on ollut. Nähdään. Moi. Moi! Tässä mun vieressä on Anna. Annalla on kiva blogi. Se on... Matkalla mikä mä oonhan. Jep. Ja Anna, minkälaiset messut on ollut tähän mennessä? Tosi mahtavat. Joo. On ollut tosi mahtavaa tavata muita kirjablokkaajia. Eli Tiinankin tapasin eka kerta tällä messissä. Nyt ollaan kuin vanhat kaverit. Niinpä. Tää on ollut ihan parasta kyllä tässä. Sä oot tehnyt jonkun niinku ihan tämmösen niinku koko messujen löydön. Mikä se oli? No se on tämmöinen Joka tytön runokirja, eli tää oli ainoa tällainen kirja, mitä mä lähdin vartavasti etsimään täältä messulta. Se olisi kyllä varmaan monesta muistakin paikasta, mutta se oli semmonen, mitä mä halusin saada. Eilen mä en löytänyt, mutta tänään mä löysin sen. Ja yes. Se on tosi kaunis. Joo, ja te sovitte tosi kauniisti yhteen vielä sit sen kanssa. Joo, eli tää oli nyt tämmönen perjantain kuulumiset. Toivottavasti te olette ollut mukana ja olette viihtynyt. Nähdään. Moi! Moikka! Moikka! Mä löysin mun hyvä ystävä Elina Salmisen, jolta on eilen tullut runokirja, itse asiassa toinen runokirjansa. Mitkä on nyt fiilikset? No siis mä oon tosi tyytyväinen siitä, että se ylipäänsä niinku ehti tänne kirjamessuun. Joo. Koska pieni haasteita oli siihen ehtimiseen. Okei. Okay. Ja jotain logistiisia ja sellaista. No joo, siinä oli kyllä kaikenlaista. Joo. Sä oot saanut tosi hyvää palautetta siitä sun ensimmäisestä kirjasta. Minkälaisia niin kuin, ajatuksia sulla oli lähteä tekemään toista kirjaa? No varmaan siis lähteä tekemään oli ihan ok, mutta siis ihan hirveet paineet on ollut tässä niin viimeisessä. Joo. Mä oon yllättynyt siitä suosta, mitä on niin kuin, taas rämpinyt tässä niin henkisesti lukien ja silleen, ei sairasta, minä mä ikinä kehtaan tätä. Niin, eli sulla on tullut omaan tekstiin sellainen rappi? Joo, siis ei oikeesti nyt taas melkein pysty lukemaan tavallaan. Kannesta mä tykkään, mä oon kanta uskallan katsella. No se on kaunis. Kanta mä en ole itse tehnyt sen takia, se on ehkä... Aivan. Elina on ihanan vaatimaton, mutta mä suosittelen kyllä ihan oikeasti kaikkia hankkimaan tämän kirjan. No niin, tässä olisi mun saalis. Tästä mä sanon, tai haluan kertoa, että tämän Koska tuuli kuiskii -runokirja, joka on mun ystävän kirjoittama, niin sen mä hankein sen takia, koska siinä on kauniita kuvituksia ja tosi kauniita ajatuksia, tosi viipyilevää tekstiä. Suosittelen kaikille. Sitten tämä Sallasin mukaan sisarla, niin ihan kuin tuossa lukee, että seikkailu toisessa maailmassa, niin mä odotan siitä semmoista aivan ihanaa taianomaista maailmaa, johonka saa niinku sukeltaa sinne kaiken keskelle. Ja sitten on tämä Kate Mortonin Paluu Rivertoniin, niin siitä mä odotan semmoista kaunista viipyilevää historiallista kerrontaa. Toivon, että se yllättää mut positiivisesti. No,
sitten tietysti piti hankkia nämä Simukan kirjat pokkarina, nämä Punainen kuin veri ja valkea kuin lumi. Siitä kuulemaan se kolmas versio on tulossa tänä vuonna vielä pokkarina, niin mä odotan sitä sitten vielä ihan innolla, että mä saan sen mun sarjani pokkareinakin sitten tonne mun hyllyyni. Ja sitten viimeinen maininta on tää steampunk, koneita ja korsetteja, ja siltä mä odotan tosi semmoista mielenkiintoista näkökulmaa, koska mä en ole aikaisemmin lukenut steampunkia, mutta se mua kyllä kiehtoo niin kuin omana aiheenaan, niin toivottavasti sieltä tulee mielenkiintoisia tarinoita ja novelleja. Todi, tässä tää oli. Toivottavasti tykkäsitte ja saitte niinku vähän sitä fiilistä sinulta messuista. Lisää löytyy mun blogista ihan tekstimuodossa ja sitten siellä on myös valokuvia. Ja kuten mä lupasin, niin toi kilpailu tai arvonta siitä, että mikä oli kaikista ärsyttävintä tai ärsyttävin täytesana, mitä minä sanoin, niin on auki 11.11.2016, eli tämän viikon perjantaihin asti, ja mä arvon jonkun kirjan. Ja erittäin, erittäin paljon onnea arvontaan, ja nähdään ensi kerralla. Mä opin ainakin ihan hirveästi videoiden tekemisestä, joten mä lupaan, että ensi kerran video on parempi. Nähdään, moi moi!